sitten pieni kiehautus. Minä vaan pussin suusta kuovuun tuonne. Pieni kiehautus, äkkiä kiehautus. Paarmahan tuo. En tiedä näkyykö sitä mitään, kun saatetaan. Kiehauttaa. No se äsken kiehtui vesi, mutta toimiva laite tämä. Tää ottaa se pullo sitten pois sieltä. Vähän kiehutellaan. Se aika äkkiä kiehuu. No niin, nyt se kiehuu jo. No niin, sit antaa vähän aikaa laskeutua. Se on hyvä laite. Antaa vähän aikaa laskeutua. Äkkiä kiehuu. Aivan. Vähän aikaa laskeutua.